Moikka! Tiesithän, että kuuntelet nyt Jäljellä podcastin vanhoja jaksoja. Podmeissa voit kuunnella sekä vanhoja että viikoittain ilmestyviä uusia jaksoja ilman mainoksia. Jos siis haluat kuunnella kaikki mun vuosien varrella julkaisemat jaksot ilman keskeytyksiä, suuntaa osoitteeseen podme.com. Onks tässä näytös jotain häikkää? Ei. No sit on varmaan turha soittaa Sampalle giganttiin. Sampalle? Nyt näytös ehkä kannattaisi. Ois se kiva. Joo, nyt kun katsoo, niin pitää soittaa Sampalle jo. Varsinkin jos siihen kahvia tällä tavalla. Pitää todellakin soittaa Sampalle. Gigantti yrityksille. Kaikki mitä toimistoon tarvitaan ja halutaan. Myös tunnin pikatoimituksella. K-Supermarket, nyt teidät tempaisee. Kauppareissun todella ihmeellisee. Lähde kauppiaan tarjontaan tutkailemaan. Visit K-Supermarket. You ready? Nyt Disney Plus-palvelussa. Every second counts, baby. FX:n palkitun The Bear-sarjan uusi kausi on täällä. The restaurant is flooded. Ja nyt on viimeinen mahdollisuus I am selling the building. pelastaa kaikki. We have each other and nothing left to lose. The Bear. Everything's either gonna be okay Or not. Viimeinen kausi vain Disney Plus-palvelussa. Tilaus vaaditaan, yleisiä ehtoja sovelletaan. Moikka! Tässä on Tilda Jäljellä podcastista. Mä oon mukana Eikästin uudessa palvelussa, jonka kautta sä voit saada kuunneltavaksi kuukausittain yhden ylimääräisen Jäljellä-jakson ja lisäksi mahdollisuuden kuunnella kaikki mun jaksot ilman podcastin ulkopuolisia mainoksia 3 euron ja 72 sentin kuukausimaksulla. Jakson kuvauksesta löytyy linkki palveluun, josta sä löydät kaikki tarpeelliset lisätiedot. Moikka ja tervetuloa uuden Jäljellä rikospodcastin jakson pariin. Tänään on vuorossa jakso numero 36. Nyt on tässä podcastissa aika käsitellä ensimmäistä ruotsalaista tapausta. Ruotsissa tapahtuneista rikoksista mä en ole aikaisemmin tehnyt jaksoa, vaikka sieltäkin löytyy ihan tosi paljon mielenkiintoisia juttuja. Mä koen, että on helppo aloittaa tämmöisellä tosi tunnetulla tapauksella. Tämä on yksi tunnetuimpia ruotsalaisia rikostapauksia. Kyseinen rikos myös inspiroi erästä todella tunnettua ruotsalaista kirjailijaa, mutta siitä mä puhun lisää tämän jakson loppupuolella. Katrine da Costa, omaa sukua Katrine Backström, syntyi Ruotsissa Luleån kaupungissa 19. kesäkuuta vuonna 1956. Katrinen perhe muutti aivan Tukholman lähelle Solnan kuntaan, kun Katrine oli melko nuori, ja hän eli lähes koko elämänsä Tukholmassa ja sen läheisyydessä, lukuun ottamatta muutamaa vuotta, jotka hän asui Portugalissa. Mä menen siihen enemmän ihan hetken kuluttua. Katrine ajautui vaikeuksiin melko nuorena, ja hän alkoi käyttämään huumausaineita lukioikäisenä, ensin ilmeisesti ihan vain kannabista, mutta siirtyi myöhemmin käyttämään kovempia aineita, pääasiassa heroiinia. Katrine kamppaili addiktionsa kanssa eikä pystynyt pitämään esimerkiksi asuntoaan, ja jostain syystä hän päätti muuttaa tai ainakin lähteä pidemmäksi aikaa reissuun Portugaliin. Portugalissa hän tapasi miehen, jonka kanssa meni naimisiin ja sai pojan joskus vuoden 1979 tienoilla. Avioliitto ja perhe-elämä sujui hyvin jonkin aikaa, mutta koska Katrine ei pystynyt lopettamaan huumeiden käyttöä, pariskunta päätti pitää taukoa, ja he yhdessä päättivät, että Katrine muuttaisi poikansa kanssa takaisin Ruotsiin. Katrinen ja pojan yhteiselo ei kuitenkaan oikeastaan ehtinyt Ruotsissa edes kunnolla alkaa, kun sosiaaliviranomaiset jo ottivat pojan huostaan. Huostaanoton jälkeen Katrine sai itsensä hieman parempaan kuntoon ja hän palasi takaisin Portugalin vuonna 1983, mutta hän ja hänen miehensä tulivat pian siihen lopputulokseen, että suhteella ei olisi enää tulevaisuutta ja pariskunta haki yhdessä avioeroa.
Vuonna 1984 Katriine palasi takaisin Ruotsiin Tukholmaan ja hänen huumeriippuvuutensa paheni. Hän otti muutaman kerran yliannostuksen ja alkoi työskentelemään prostituoituna. Jos mä ymmärsin oikein, niin Katriine oli työskennellyt prostituoituna aikaisemminkin, mutta nyt hän alkoi ottamaan asiakkaakseen myös sellaisia henkilöitä, joita muut alalla työskennelleet naiset eivät suostuneet ottamaan. Nämä asiakkaat tuntuivat muiden prostituoitujen mielestä vaarallisilta ja muutamat heistä olivat olleet väkivaltaisia. Katriine alkoi olla epätoivoinen rahan suhteen ja hän oli suostuvainen lähes mihin tahansa rahoittaakseen heroiniaddiktionaan. 1980-luvulla Tukholman keskustassa sijaitseva Malmskillnadsgatan oli surullisen kuuluisa avoimesta seksikaupasta ja huumeiden käytöstä. Paikalla oli aina prostituoituja odottamassa asiakkaita voidakseen rahoittaa huumeiden käyttöä. Myös Katriine päivysti kadulla ja noin kesäkuun 10. päivän aikoihin hän katosi jäljittömiin, kun oli lähtenyt kadulta asiakkaan matkaan. Vaikka Katriine oli ajautunut vaikeuksiin elämässään, hän oli edelleen läheinen äitinsä kanssa ja äiti huolestui, kun ei ollut kuullut Katriinesta mitään muutamaan päivään. Mä en ole varma, ilmoitettiinko Katriinea koskaan kadonneeksi, ja jos ilmoitettiin, niin etsittiinkö häntä varsinaisesti ikinä. Kuitenkin 5 viikkoa katoamisen jälkeen 18. heinäkuuta osa Katriinen ruumiin osista löydettiin Solnasta valtatien reunasta. Paikan lähellä oli myös Karoliininen instituutti eli lääketieteellinen yliopisto ja yliopistollinen sairaala. Ruumiinosat löydettiin jätesäkistä ja säkki oli yritetty piilottaa oksien alle. Elokuussa muutamaa viikkoa myöhemmin löydettiin lisää ruumiinosia jätesäkistä noin 2 kilometrin päästä ensimmäisten ruumiinosien jättöpaikasta. Kaikkia Katriinen ruumiinosia ei ole ikinä löydetty. Hänen pää, sisäelimet, toinen rinta ja sukupuolielimet eivät olleet löydettyjen ruumiinosien joukossa. Tästä voi päätellä, että hänen ruumista oli silvottu ja leikelty melko lailla, ruumiinosien pääteltiin kuuluvan Katriinelle sormenjälkien perusteella. Koska ruumis oli niin pahasti silvottu ja koska heinä- ja elokuun lämpö oli vaikuttanut siihen, että ruumiinosat olivat jo melko pahasti mädäntyneet, kuolinsyytä ei ole ikinä pystytty määrittämään, uskotaan kuitenkin, että kyseessä saattoi olla henkirikos. Oli tosi vaikea löytää tietoja siitä, miten Katriinen kuoleman tutkinta eteni ja miten poliisit ylipäätään alkoi tutkimaan tapausta. Prostituoitujen tai huumeiden käyttäjien kuolemat tai henkirikokset eivät olleet 80-luvulla mitenkään harvinaisia, mutta tapauksesta teki erikoisen se, että Katriinen ruumis oli niin pahasti silvottu ja osa ruumiin osista oli kateissa. Mä löysin kuitenkin useita erilaisia nettiartikkeleja, joista pystyy hyvin näkemään, että Katriinen tapaus sai valtavasti julkisuutta ja se järkytti oikeastaan koko Ruotsia. Tapaus herätti huolta prostituoitujen keskuudessa ja Tukholmassa järjestettiin useita erilaisia mielenosoituksia, joissa tuotiin esiin, miten haavoittuvassa asemassa prostituoidut ovat. Mä luin myös erään artikkelin, jossa kerrottiin, että Katriinen murha laittoi liikkeelle prostituutioon liittyvän lakimuutoksen, jossa seksin ostamisesta tehtiin laitonta. Mä itse jäin miettimään, miten tärkeää Katriinen murhan selvittäminen poliiseille oli. Ei ole mitenkään harvinaista, että prostituoitujen tai kodittomien tai huumeiden käyttäjien katoamiset tai heihin kohdistuvat henkirikokset ei välttämättä ole ykkösprioriteettina. Mä haluan kuitenkin uskoa, että tapausta tutkittiin alusta alkaen ja sitä pidettiin tärkeänä. Kyseessä on kuitenkin Ruotsi, jossa henkirikokset ei olleet edes 80-luvulla mitenkään jokapäiväisiä. Elokuussa 1984, eli melko nopeasti Katriinen ruumiin löytymisen jälkeen, poliisit saivat puhelinsoiton mieheltä, joka sanoi, että heidän pitäisi tutkia Teet Härm-nimisen miehen tekemisiä murhan aikana. Soittaja oli Teetin entinen appiukko ja hän kertoi muutaman yksityiskohdan Teetistä, jotka saivat poliisit kiinnostumaan. Ensinnäkin Teet oli ammatiltaan patologi ja hän teki ruumiin avauksia siinä yliopistollisessa sairaalassa, minkä läheltä Katriinen ruumiinosia löydettiin. Toiseksi appiukon mukaan oli niin sanottu julkinen salaisuus, että Teet vietti aikaa prostituoitujen kanssa, osti heidän palveluja säännöllisesti ja kulutti myös paljon pornografiaa. Teetin entinen vaimo nimeltä Anne-Kathrin oli tappanut itsensä 2 vuotta aikaisemmin erikoisella tavalla. Hän oli sitonut itsensä kaulasta sängynpäätyyn ja kuristunut. Appiukko kertoi poliiseille, että hän oli koko ajan epäillyt, että Teet saattoi olla sekaantunut myös vaimonsa kuolemaan ja että kyseessä ei ehkä olisikaan ollut itsemurha. Teet oli poliiseille tuttu, ei sen takia, että hän olisi ollut aiemmin epäiltynä rikoksesta, vaan koska hän usein auttoi poliisia tutkimuksissa.
Hän oli ollut poliisien apuna selvittämässä murhia ja epäselviä kuolemia, ja häntä pidettiin jonkinlaisena asiantuntijana seksuaaliseen väkivaltaan liittyen. Vaikka Ted oli vasta 30-vuotias, hän oli hyvin arvostettu alallaan, ja hän oli julkaissut tieteellisiä julkaisuja ja ollut puhumassa erilaisissa seminaareissa. Tedin erityisenä kiinnostuksen kohteena oli kuristumisesta johtuva kuolema, ja hänen kuuluisin tutkimuksensa käsittelee nimenomaan kuristamista. Monin mielestä tämä on ehkä vähän erikoista, varsinkin kun Ted julkaisi ensimmäisen kuristumista koskevan tekstinsä vain muutama kuukausi sen jälkeen, kun hänen vaimonsa oli löytynyt kuolleena. Osa Tedin työkavereista kertoi, että Ted oli vaikuttanut oudon kylmältä vaimonsa kuoleman aikoihin, eikä vaikuttanut olevan asiasta surullinen. Joulukuussa 1984 Ted pidätettiin epäiltynä sekä Kathrinen että ex-vaivonsa murhasta, ja häntä kuulusteltiin kuolemiin liittyen. Poliisit kävivät myös prostituoitujen suosimalla kadulla ja näyttivät Tedin kuvaa siellä oleville naisille. Yli 50 naista tunnisti Tedin, ja he kertoivat, että Ted oli vakituinen asiakas. Osa naisista sanoi pelkäävänsä häntä, koska hän saattoi muuttaa väkivaltaiseksi ja oli muutenkin naisten mielestä jollain tavalla pelottava. Ted itse kertoi, että hän oli ostanut seksipalveluja kadulta vain kerran riideltyään entisen vaimonsa kanssa. Poliisit tekivät kotietsinnän Tedin kotiin ja toivat tutkittavaksi useita esineitä, muun muassa puukon. Muita esineitä ei ole kerrottu julkisuuteen. Koska poliisit eivät löytäneet mitään todisteita siitä, että Ted olisi sekaantunut Kathrinen tai entisen vaimonsa kuolemaan, he päästivät hänet vapaaksi. Tämä ei silti estänyt lehdistöä syyttämästä häntä. Tedin kuvaa jaettiin eri sanomalehdissä ympäri Pohjoismaita, ja monet lehdet kirjoittivat suoraan Tedin olevan syyllinen, vaikka mitään tällaisen viittaavaa ei oltu löydetty. Ted erotettiin työpaikaltaan, ja jopa hänen oma pomonsa, mies nimeltä Jovan Rice, uskoi, että Ted oli syyllinen ja kirjoitti jopa mielipidekirjoituksen, jossa sanoi, että uskoo tekoon syyllistyneen henkilön olevan patologi. Ted, ymmärrettävästi masentuneena omasta tilanteestaan, yritti itsemurhaa vuonna 1985, mutta jäi henkiin. Hän tosin menetti yrityksen seurauksena kuulonsa lähes kokonaan. Vuonna 1986 Kathrinen murhan tutkijoita vähennettiin, sillä poliisit tarvitsivat resursseja tuoreemman rikoksen selvittämiseen. Ruotsin silloinen pääministeri Olof Palme murhattiin ja lähes kaikki poliisivoimat määrättiin tämän tapauksen tutkimiseen. Kathrinen tapaus jäi sivummalle ja myös media unohti tapauksen hetkeksi. Toinen epäilty Kathrinen tapauksessa tuli kuvioihin, kun Thomas Algen nimisen miehen vaimo Kristiina otti yhteyttä poliiseihin puhuakseen ex-miehestään. Nainen oli ollut poliiseihin yhteydessä jo alkuvuodesta 1984 ja kertonut, että epäili miehensä käyttäneen seksuaalisesti hyväksi heidän yhteistä reilun vuoden ikäistä tytärtä. Tapauksesta aloitettiin tutkinta, mutta poliisit eivätkä lasta tutkineet lääkärit löytäneet merkkejä siitä, että tyttöä olisi hyväksi käytetty. Väitösten seurauksena pariskunta erosi loppuvuodesta 1984. Kun ex-vaimo uudemman kerran otti yhteyttä poliisiin, hän kertoi, että nyt lähes 3-vuotias tytär oli alkanut puhumaan siitä, miten oli aikaisemmin nähnyt isänsä ja toisen miehen paloittelevan ruumista. Koska Thomas, eli tämän tytön isä, oli myös lääkäri ja hän tunsi aiemman epäilyn Tedin, poliisi aloitti tutkinnan ja epäili, että miehet olisivat kahdestaan surmanneet Kathrinen ja paloitelleet tämän ruumiin lapsen seuratessa tapahtumaa vierestä. Poliisit löysivät myös jonkinlaisia todisteita, joiden mukaan tekoon olisi liittynyt myös seksuaalista hyväksikäyttöä, Tedin ja Thomaksen välistä seksiä sekä kannibalismia ja muun muassa Kathrinen verenjuomista. Jos mä ymmärsin oikein, niin nämä väitteet tuli lähes kokonaan Thomaksen tyttäreltä, joko niin, että hän oli kertonut asioista äidilleen, joka kertoi asiasta poliisille, tai niin, että hän kertoi tutkinnan aikana asiasta psykologille, joka kertoi tämän tarinan poliiseille. Osa poliiseista piti väitteitä epäluotettavina. Tukea Jusa tässä moi. Hikinen iltapäivä on palannut. Kuuntele podcast läpi kesän joka viikko ilmaiseksi Spotifysta, Podmeilta tai mistä podcastisi kuunteletkin. Elikkäs, viikon lopetus on viikonlopun aloitus. Clas Ohlsonin asiakaskuulutus. Ymmärrämme, että moni kaipaa juuri nyt sekä paljolti tämän tyylisiä lähtökuulutuksia. Siksi tarjoamme 30% alennuksen matkalaukuista ja matkatarvikkeista. Mukavaa matkaa! Clas Ohlson. K-Supermarket, nyt teidät tempaisee. Kauppareissuun todella ihmeelliseen. Lähde kauppiaan tarjontaan.
Tervetuloa työleirille, äijä. Oot ihan oikeassa pihassa, sun mökki tää on. Just. Ja menit sitten maalaamaan sen. Kyllä. Ja testasin klapikonetta, puhdistin rännit ja otin nokoset riippumatossa. Kiitos. Ei olisi tarvinnut. No, kai mä sulle sauna voisin lämmittää. Sauna lämpiää jo. Enkä ehdi itse löylyihin, koska itse asiassa. Itse asiassa. Biilteemasta löytyy edulliset välineet hommaan kuin hommaan. Oli kysymys sitten omasta tai kaverin projektista. Itse asiassa. Moro Matti. Mitä äijä? Rähmä. No, mikä nyt? Pitää varmaan taas ostaa uusi puhelin. Tai sitten tuot sen Fonumiin. Isompikin puhelinremontti hoituu keskimäärin 140 ja huoltoarvio on ilmainen. Ei kun siinähän te jo oottekin. Fonum, puhelinhuollot pikana. Sillä lapsi olisi ollut tekojen aikaan vaan 1,5-vuotias, ja lisäksi oli kaikkien tiedossa, että Thomas ja hänen ex-vaimonsa olivat huonoissa väleissä, ja ex-vaimolla oli tapana puhua pahaa Thomaksesta. 2 lapsipsykologia, Frank Lindblad ja Margareta Eriksson, auttoivat poliisia tapauksen tutkinnassa ja myöhemmin oikeudenkäynnissä, ja heidän mielipiteensä oli, että tytön kertomus saattoi olla totta. Lokakuussa 1987 Thomas oli ollut vangittuna Katriinen murhasta epäiltynä pari viikkoa, kun poliisi pidätti myös Teetin uudestaan. Media seurasi tapausta taas kerran, ja Ruotsissa lehtien otsikot olivat varmoja Thomaksen ja Teetin syyllisyydestä. On epäselvää, miten media sai niin tarkkoja tietoja tutkimuksesta, sellaisia, mitä medialle ei yleensä ennen oikeudenkäyntiä kerrota, mutta heillä oli tarkkoja tietoja muun muassa tästä väitetystä kannibalismista. Yhden lehden otsikossa luki, miten Katriine oli vampyyrilääkärien uhri ja miten lääkärit olivat juoneet Katriinen verta murhan ja ruumiin hävittämisen yhteydessä. Ja tässä pitää muistaa, että lehtiotsikot olivat ennen, kun kumpaakaan miestä oli viety oikeuteen tai todettu syylliseksi yhtään mihinkään. Lehtijutuissa oli myös molempien lääkärien kuvat, joten oli aika selvää, että medialla oli tarkka mielipide siitä, kuka murhan takana oli. Teetin maine oli mennyt jo ensimmäisten epäilysten aikaan, ja nyt lokakuussa 1987, kun molemmat olivat vangittuina, oli selvää, että kumpikaan tuskin tulisi enää koskaan toimimaan lääkärinä, vaikka heitä ei tuomittaisiinkaan Katriinen murhasta. Pidätyksen jälkeen useampi henkilö otti yhteyttä poliisiin kertoakseen havainnoistaan, joita oli tehnyt Teetistä, Thomaksesta ja Katriinesta. Yksi havainnoista tuli naispuoliselta poliisilta, joka kertoi, että oli nähnyt Katriinen ja Teetin metrossa, ilmeisesti niihin aikoihin, kun Katriine oli kadonnut. On epäselvää, miksi poliisi ei ollut kertonut havainnoistaan jo aikaisemmin, esimerkiksi silloin, kun Teet oli ensimmäisen kerran pidätettynä. Ehkä tästä syystä tämän poliisin havaintoa ei pidetty kovinkaan luotettavana. Toinen havainto tuli vanhalta naiselta, joka kertoi nähneensä Teetin, Thomaksen ja pienen tyttölapsen menevän laboratoriorakennukseen. Kolmas havainto oli valokuvaliikkeen omistavalta pariskunnalta, joka kertoi, että 2 miestä oli tullut liikkeeseen ja pyytänyt heitä teettämään valokuvia, joissa oli kuvia paloitellusta naisen ruumiista. Jos mä ymmärsin oikein, niin pariskunta sanoi, että he olivat teettäneet nämä valokuvat ja antaneet miehille takaisin, mutta kuvia ei ikinä löydetty mistään. Miehet olivat pariskunnan mukaan kertoneet, että kuvat olivat osa erittäin salaista tutkimusta. Kun valokuvaliikkeen pariskunnalle näytettiin satunnaisia kuvia miehistä, joiden joukossa oli myös Teetin ja Thomaksen kuvat, molemmat osapuolet tunnistivat juuri heidät valokuvaliikkeessä käyneiksi miehiksi. Voisi luulla, että myös tähän valokuvaliikkeeseen olisi jäänyt jotain todisteita siitä, että siellä oli tällaisia kuvia teetetty, mutta mä en löytänyt mitään lähteitä, jossa olisi kerrottu, että pystyttiinkö tätä väitettä ikinä toteamaan todeksi. Tässäkin epäilyksiä herätti se, että pariskunta oli odottanut useita vuosia ennen kuin oli ilmoittanut havainnoistaan poliisille. Luulisi, että jos joku tulee valokuvaliikkeeseen ja pyytää teettämään valokuvia paloitellusta ruumiista, niin jonkinlainen hälytyskello soisi ja tällaisesta ilmoitettaisiin poliisille. Taas kerran media oli valtavan innoissaan näistä silminnäkijähavainnoista ja varsinkin tästä valokuvaliikkeen omistajien kertomuksesta. Teetin ja Thomaksen oikeudenkäynti alkoi loppuvuodesta 1987. Teetiä syytettiin Katriinen murhasta ja Thomasta Katriinen murhasta ja lapsen seksuaalisesta hyväksikäytöstä. Mä oletan, että tämä hyväksikäyttösyyte liittyy jotenkin siihen, että hänen uskottiin vieneen lapsensa mukaan seuraamaan Katriinen murhaa, paloittelua ja mahdollista raiskausta. Oikeudenkäynnin alussa vanhempi syyttäjä teki huomiota herättäviä kommentteja, kun hän sanoi, että hänen mielestään prostituoitujen todistuksia siitä,
että Ted oli heidän vakioasiakas, ei pitäisi ottaa huomioon, sillä prostituoidut olivat hänen mielestään epäluotettavia todistajia. Tämä aiheutti valtavaa kohua, erityisesti niiden naisten keskuudessa, jotka olivat jo aikaisemmin kampanjoineet ja osoittaneet mieltään prostituoitujen paremman kohtelun puolesta. Itse tästä oikeudenkäynnistä oli tosi vaikea löytää mitään tietoja, ja mun omasta mielestä se kertoo vaan lähinnä siitä, että oikeudenkäynnin aikana ei oikeasti tapahtunut mitään. Esimerkiksi mitään uusia todistajia ei ilmaantunut eikä oikeudessa tehty mitään erikoisia lausuntoja tai muuta. Tediä tai Thomasta vastaan ei löytynyt mitään teknisiä todisteita, mutta heidät todettiin syylliseksi murhaan. Ironista on se, että media oli koko ajan jo kauan ennen oikeudenkäynnin alkua tehnyt Tedistä ja Thomaksesta lehtijuttuja, joissa heistä puhuttiin aivan kuin he olisivat syyllisiä, ja media oli selvästi ottanut tietyn kannan juttuun heti alusta alkaen. Kuitenkin median toiminta oli syy sille, miksi murhasyyte kumottiin korkeammassa oikeudessa. Media oli nimittäin haastatellut valamiehistön jäseniä murhatuomion jälkeen, vaikka tämä oli kiellettyä, joten korkean oikeuden oli pakko kumota tuomio. Asia ei kuitenkaan otettu vastaan hyvällä, ja media oli jälleen kerran raivoissaan, ja monet naiset vaativat, että Tediä ja Thomasta vastaan olisi käytävä uusi oikeudenkäynti. Monen mielestä miehet olivat päässeet rangaistuksetta ulkopuolisten ihmisten mokailujen takia. Toimittaja nimeltä Hanna Olsson kampanjoi vahvasti sen puolesta, että Ted ja Thomas olisi saatava oikeuden eteen uudestaan. Hanna oli kirjoittamassa kirjaa, jonka nimi suoraan suomennettuna on Katriine ja oikeus. Kirja kertoi sekä murhasta että tapahtumista sitä ennen, ja Hanna oli haastatellut kirjansa varten useita prostituoituja, myös Katriinea ennen tämän kuolemaa. Hanna oli myös todistajana uudessa oikeudenkäynnissä, jossa kuultiin muutamia uusia todisteita. Eräs Katriinen ystävä kertoi, että Katriine oli sanonut hänelle tuntevansa 2 niin sanottua pervoa lääkäriä, joilla hän oletettavasti viittasi Tediin ja Thomakseen. Hän myös toi oikeuteen päiväkirjan, jonka väitettiin olevan Katriinen. Päiväkirja on sittemmin kadonnut ja sen aitoudesta on käyty paljon keskustelua. Hanna puhui oikeudessa siitä, miten hänen mielestään oli väärin, että prostituoitujen lausuntoja ei oltu otettu tosissaan tai näitä ei oltu pidetty luotettavina. Hanna sai kirjansa myöhemmin valmiiksi ja siitä tuli todella kuuluisa Ruotsissa. Kirjassa hän kertoo olevansa varma Tedin ja Thomaksen syyllisyydestä ja uskoo heidän päässeen murhasyytteistä eroon siksi, koska molemmat olivat varakkaita ja hyvässä yhteiskunnallisessa asemassa. Toinen oikeudenkäynti totesi molemmat lääkärit syyttömiksi Katriinen murhaan, mutta lausunnossa todettiin, että lääkärit olivat luultavasti kuitenkin paloitelleet Katriinen ruumiin. Vaikka he eivät saaneetkaan syytettä murhasta, monien mielestä se, että heidän katsottiin olleen syyllisiä Katriinen ruumiin paloitteluun, tarkoitti sitä, että he olivat myös murhanneet Katriinen. He eivät saaneet tuomiota paloittelusta, mä uskon, että rikosnimike oli ehkä hautarauhan rikkominen ainakin Suomessa. Ruumiin paloittelu menee tuon rikosnimikkeen alle. Kuitenkin tämä rikos oli ehtinyt jo vanhentua tässä ajassa, eikä tuomiota voinut antaa. Mun ymmärtääkseni nykyään Ruotsissa vanhentumisaika tässä kyseisessä rikoksessa on pidempi. Vaikka Ted ja Thomas ei saaneet mitään tuomiota, kummankin lupa toimia lääkärinä otettiin pois vuonna 1991. Katriinen kuolema, oli se sitten henkirikos tai ei, on edelleen selvittämättömänä, eikä siitä voida antaa enää tuomiota, ihan sama löydetäänkö siihen syyllistä vai ei, sillä rikos on lain silmissä jo vanhentunut. Kun mä tutkin tätä juttua, niin mua jäi itseä kiinnostamaan, että oliko tähän rikokseen ikinä ketään muuta epäiltyä, ja mä löysin yhden, josta muutamassa artikkelissa puhuttiin, ja joka ainakin mun mielestä voisi olla ihan varteenotettava epäilty. 3 kuukautta ennen Katriinen kuolemaa puolalainen teurastaja nimeltä Stanislav Gonerka vapautui Ruotsissa psykiatrisesta hoidosta, jonne hänet oli laitettu sen jälkeen, kun oli vuonna 1974 kuristanut ja paloitellut nuoren naisen. Myös tämän naisen ruumiin osat oli pakattu jätesäkkeihin ja myös hänen pää on jäänyt kateisiin, kuten myös siis Katriinen. Stanislavilla ei ollut alibia Katriinen kuoleman aikaan ja hän oli tuttu näky sillä kadulla, missä prostituoidut Tukholmassa työskentelivät. Stanislavin tiedettiin olevan vaarallinen ja väkivaltainen erityisesti humalassa ja poliisit tutkivat hänen tekemisiään Katriinen murhan aikaan, mutta jostain syystä eivät vieneet tutkimuksia eteenpäin. Huhujen mukaan Katriinen päiväkirjassa olisi puhuttu Stanislavista, eli Katriine olisi tuntenut hänet ainakin jollakin tavalla.
Stanislav kuoli vuonna 1987, mutta oikeus on hakenut lupaa tutkia hänen DNAta ja verrata sitä Katriinen ruumiin osia sisältävien jätesäkkien pinnalta löytyneisiin hiuksiin. Mä löysin ensimmäistä kertaa maininnan näistä hiuksista vasta, kun mä aloin etsimään tietoa muista epäilyistä kuin Teetistä ja Thomaksesta, enkä mä tiedä, onko heidän DNAta ikinä verrattu näihin hiuksiin, mutta mä oletan, että ei. Ilmeisesti Stanislavin DNA-vertaaminen on edelleen kesken, mä en ainakaan löytänyt mitään tietoja tämän kokeen tuloksista. Monet asianajajat, poliisit ja rikostutkijat ovat kommentoineet Katriinen murhatapausta vuosien aikana, ja lähes kaikki on tapauksesta samaa mieltä. Teet ja Thomas ovat täysin syyttömiä Katriinen kuolemaan ja ruumiin paloitteluun. Ruotsalainen erittäin tunnettu kriminologian professori Leif Persson, joka oli alusta asti mukana Katriinen murhan tutkimuksessa, kommentoi tapausta Telegraph-lehdelle vuonna 2010 seuraavanlaisesti. Kun ensimmäistä kertaa kuulin Teetistä mainittavan Katriinen murhan yhteydessä, olin hyvin skeptinen. Käytin tuhansia tunteja tapauksen tutkimiseen ja olen varma, että molemmat lääkärit ovat syyttömiä. Heidän syyllisyydestä ei löydy mitään konkreettisia todisteita. Tutkimusta johtivat laiskat ja puolueelliset poliisit samalla kun media järjesti oman sirkuksensa. Samaisessa Telegraph-lehden haastattelussa oli myös lyhyt kommentti Teetiltä, joka kommentoi lehdelle seuraavaa. Minä olen syytön ja minun elämäni on totaalisesti tuhottu tämän tapauksen takia. Minun on ollut mahdotonta saada minkäänlaista työtä kaikkien niiden juorujen takia, joita minusta on levitetty sekä Ruotsissa että ulkomailla. Tästä tuli mieleen, että Teet ja Thomas on vielä vuonna 2010 vaatineet valtiolta rahallisia korvauksia menetetyistä ansioista, johtuen näistä vääristä syytöksistä. Ilmeisesti joitakin korvauksia he on saaneet, mutta kaikki vaatimukset eivät oikeudessa menneet läpi. Mä mainitsin alussa, että tämä Katriinen murhatapaus on inspiroinut erästä tunnettua ruotsalaista kirjailijaa ja kirjasarjaa, nimittäin Stieg Larssonin Millennium-sarjaa ja erityisesti kirjaa nimeltä Miehet, jotka vihaavat naisia. Nämä on varmaan monelle aika tuttuja teoksia. Katriinen tapauksesta on kirjoitettu myös muita kirjoja ja siitä on tehty muutamia eri dokumentteja. Ja niin kuin mä sanoin, niin tämä on yksi kuuluisimpia ruotsalaisia rikostapauksia. Tässä vaiheessa kiitos, että kuuntelitte. Toivottavasti tykkäsitte tästä jaksosta. Jos tykkäsit, voit jättää podcastille arvostelun vaikka iPhonein omassa podcast-sovelluksessa. Instagramissa voi podcastin sivua seurata nimellä Jallilla podcast ja sähköpostia voi lähettää jakson kuvauksessa näkyvään osoitteeseen. Kiitos kun kuuntelitte. Ensi kerralla ollaan jonkun toisen tapauksen jäljellä. Vietä kesä kuuntelemalla Suomen suosituimpia podcasteja ja äänikirjoja. Nyt saat Podme-palvelun 3 kuukaudeksi puoleen hintaan käyttämällä koodia KESA26. Lue lisää osoitteessa podme.com/tarjous. Nainen lähestyy uteliaana laivan parfymiosastoa. Hajuvedet kimmeltävät houkuttelevasti hyllyissä. Tuoksu on huumaava. Hän pysähtyy etsivän oloisesti. Kuin ajatuksen voimasta hänen eteensä ilmestyy lempituoksu. Juuri se kultainen pullo, jossa on korkki kuin veistos. Mistä ne tiesivät, että tätä nainen oli etsimässä? Se on Schutle-efekti. 2 tuntia laatuaikaa Helsingistä Tallinnaan. Katso tarjoukset ja varaa omasi. Tallinksilja.fi. K-Supermarket, nyt teidät tempaisee. Kauppareissun todella ihmeellisee. Lähde kauppiaan tarjontaan tutkailemaan. Visit K-Supermarket. Ja täällä kapteeni Pasanen. Toivottavasti kaikilla on ollut oikein mukava lento. Aloitamme pian lähestymisen Pariisiin. Pankkitunnukseni on 112447. PIN-koodini 0874. Sää Pariisissa on oikein mukava lämmin. Hei, ihan kaikkea ei ole pakko jakaa. Miksi levitellä pankkitunnuksia, kun verkossa maksamiseen riittää MobilePay?
Vihdoinkin. Aika tehdä kesämuistoja. Tallenna kesän parhaat hetket kuvatuotteisiin helposti. Tilaa ennen 19. heinäkuuta ja saat ilmaisen toimituksen yli 10 € ostoksille. ifolor.fi. You ready? Nyt Disney Plus-palvelussa. Every second counts, baby. FX:n palkitun The Bear-sarjan uusi kausi on täällä. The restaurant is flooded. Ja nyt on viimeinen mahdollisuus I am selling the building. pelastaa kaikki. We have each other and nothing left to lose. The Bear. Everything's either gonna be okay Or not. Viimeinen kausi vain Disney Plus-palvelussa. Tilaus vaaditaan, yleisiä ehtoja sovelletaan.